Valmentaja Marko Tuomainen, Kalpa nappasi ennen maajoukkuetaukoa kolmesta viimeisestä ottelusta yhteensä 7 pistettä ja otteet näytti huomattavasti pirteämmiltä tuolla kaukalossa, niin miltä pelaaminen on sinun silmiin näyttänyt? On se parantunut kyllä ja varsinkin jos tulostakin rupeaa tulee hyviä laadukkaita joukkoita vastaan, pystytään viemään peliä ja ottaa pisteitä, niin varmasti antaa ihan niin kuin uskoa tulevaisuuteen. Pientä taukoa tässä maajoukkuetauon muodossa ollut, niin minkälaisiin asioihin keskityttiin sen vähäisen harjoittelun aikana? No ensin vähän levättiin ja sitten nyt on treenattu 3 päivää ja taas mennään uudestaan lepäämään, lataamaan vähän akkuja, mutta otettiin vähän täydennystä tuolta Iisalmesta, saatiin hyviä treenejä vedettyä ja ihan viisikkojuttuja, kuntoutusjuttuja ja itse asiassa kaikki osapuoli kiinnitti huomioon. Keskiviikkona sitten pelataan jälleen kotona ja vastustajaksi saapuu Rauman Lukko, niin minkälainen vastustaja se on? Kova joukkue edelleenkin ja varsinkin siellä Raumalla veivät meitä aika pahastikin ja siinä on kova iskun paikka, otetaan pikku revanssi ja saadaan heti pelikäyntiin tauon jälkeen. Ryan Wilson, first of all, welcome to Kuopio and Kalpa. How does it feel to finally start the season? Feels good. I'm sitting at home and it started to get a little late in the summer where I'm ready to play and I just want to play hockey, so it's exciting. You're known for a physical and strong game. How would you describe yourself as a player? I think I'm an all-around player. I think I think the game really well and I make a good first pass and keep it simple. You have played over 200 games in the NHL and you have spent the last 2 seasons in Europe. How would you compare the North American and European style of playing? It's hard to compare the two with the two separate ice surfaces. It's a lot more wide open here, a lot more skating. It's a little bit bottled up over in North America where there's not too much room out here. There's a lot of room, so your skill really shows in your speed and both games are technically, I think, a lot different, but to go from here to there and there to here, it's you can do it, and I think it's fun to kind of learn every different way of playing hockey, and it's exciting. You're playing your first game in Kalpa on Wednesday against Lukko here in Nerlamonttu. Do you feel excited already? Yeah, I'm ready to get going. It's been a while since I played a game, so I'm happy I got in some practices here this week, and then we'll get in a couple more next week. And it's nice to come in and play right away, but it's also nice that I get a couple of practices and learn the guys, nicknames, stuff like that. It takes a couple of days, so I'm happy I came in a little bit earlier, and this break was perfect timing for me.